Ei kuule Juha. Joo. No tiedätkö oikein mitä tätä metsää oikein hoidetaan? No en mä tarkalleen tiedä, mutta voisin kuvitella, että pitää käydä silloin tällöin kastelemassa ja voi kai jutellakin. Niin, no voi se niinkin olla, mutta ehkä meidän pitäisi ottaa selvää. No pitäis varmaan, mulla on niin hyvä paikka tästä, ei mennä ihan vielä. Nyt voidaan mennä. Oh, okei. Okay. Mennäänkö me oikeaan suuntaan? Tänne vaan. Mistä täältä pääsee pois? Juha ja Minna on meillä tänään Hämeenlinnassa vieraana. Me ollaan meidän omistajajäsenen Leena Jantusen ja hänen veljensä metsässä. No niin, moi Leena, eli tässä on Minna ja tässä on Juha. Sinä omistat metsää. Kyllä, tämä on mun äidin kotitilan takamaita nämä metsät tässä, mitä meillä on. Ja kun mun äiti kuoli, niin mun veli ja minä päätettiin pitää se niinku yhdessä. Perustettiin tämmöinen metsäyhtymä. Käyt sä tervehtimässä se aina aamulla hyvää huomenta metsää ja käyt sanoa hyvää yötä vai onko jotain muutakin? Pidät sä huolta jostain? No tämän lähimetsää me saatetaan hoitaa mun miehen kanssa sillä tavalla, että me vähän katsotaan, että mitä me voidaan ottaa pois ja mitä jätetään, että se kasvaisi hyvin. Mutta kyllä se talousmetsä, mikä meillä on tuolla, niin meillä on sopimus tuon Metsägruupin kanssa ja sen kautta tehdään ne hoitotyöt samaten kuin hakku. He ostaa multa puutavaraa ja sitten mä ostan heiltä näitä hoitotöitä. No mitä se metsänomistajuus sitten oikeastaan tarkoittaa? Esimerkiksi just sinulle? Kun tässä nyt katsoo näitä puita, niin ne on hirveän tärkeitä tämä metsä mulle. Että lapsetkin niin kun näkisivät tätä metsää ja käydään metsässä marjassa ja sienessä. Ja kun metsästä ottaa, niin se pitää myös antaa. Se on niin kun musta tärkein, että se niin kun jatkaa sitä kasvamistaan. Minnalle on kahvi tosi tärkeä. Eihän sulla kahvia olisi vaan. Voitaisko me jatkaa rupattelua kahvipöydän ääressä? No voitais tehdä niin. On tosi tärkeää, että suomalaiset metsät on elinvoimaiset ja vahvassa kasvussa, koska kasvava metsä sitoo hiiltä, eli se on hiilinielu. Ja se, että suomalaiset metsät on elinvoimaisia ja kasvavat hyvin, niin se on sekä metsänomistajien että Metsägruupin yhteinen etu. Se on meille elintärkeää. Sulla on oma sun tavallaan metsäomaisuuden hoitaja, joka on metsäasiantuntija Metsägruupilta, Ville, joka käy kahvittelemassa aina silloin tällä, mutta hän oli täällä nyt jo valmiina. Käykö sä joka päivä täällä vai? No Ville käy periaatteessa kerran vuodessa täällä näin. Mutta tänään ajattelin, kun puhuttiin, että mentäisiin metsään, niin Ville on parempi ohjaamaan meitä siellä metsässä, mihinkä mennään katsomaan näitä paikkoja. Mä tunnen Leenan metsät niin kuin muidenkin asiakkaiden metsät, että pystytään keskustelemaan sitten metsäasioista päivän hintaan. Jos ajatellaan, että sun vanhemmilla, niin heillä ilmeisesti on ollut kaiken näköistä mappia ja paperia ja nippua, mutta nyt sä voit niin kuin ihan yhdellä ohjelmalla, tietokoneella tai puhelimella vissiin sit hoitaa niin kuin nämä kaikki. Joo, tämmöinen metsäverkko. Okei. Ja se metsäverkko on semmoinen, minkä kautta sit voi tehdä kauppaakin. Ja siellä on myös työkalut kirjanpitoa ja veroilmoituksen tekoon. Se on tosi monipuolinen. Metsänomistaja voi siellä hallita niin kuin koko metsäomaisuuttaan sähköisesti vaikka toiselta puolelta maailmaa. Nyt me ollaan täällä Leenan ja hänen veljensä tiluksilla ihan kirjaimellisesti. Yleensä aina tulee mieleen hakkuasti, että hirveä niin kuin vedetty sileeksi, mutta ei tämä nyt mikään järjettömän iso kyllä ole. Tämä oli muistaakseni 0,8 hehtaaria. Ne on tämmöisiä pieniä alueita, koska se on niin kuin helpompi hoitaa, kun on eri ikäisiä metsiä. Tässä Leena, me nähdään yksi uusi istutus meidän edessä. Okei, niitä on tässä joka puolella tasaisin väliä jo. Joo, tässä on tehty tällainen mätästys ja tämä on tämmöinen kääntömätästys niin, että tähän ei tule semmoista kuoppaa ja kasaa, vaan tämä käännetään siihen samaan kuoppaan toistapäin. Ja se auttaa tätä uutta taimea lähtemään hyvään kasvuun. Tähän on tehty tämä päätehakku, niin tämä maa pitää, tämä on niin kuin laki velvoittaa meidät laittamaan tähän uudet taimet, että tähän tulee uusi metsä. Mitä sä sanot tästä metsästä, kuinka hyvin tätä on hoidettu? No tässähän ollaan nyt esimerkillisesti hoidetulla männikkökuviolla, eli harvennus on tehty muutamia vuosia sitten ja valikoitu parhaat puut sitten jatkaan kasvua tänne. Mites täällä nyt sitten huolehditaan siitä, että tämä harvennus ja kaikki nämä hakkuutoimenpiteet tehdään vastuullisesti? No Suomessa ensisijaisesti tietysti ohjaa metsälaki metsätalouden toimenpiteitä. Sen lisäksi sitten sertifikaateissa vaaditaan, että jätetään tietty määrä jättöpuita, säästöpuita, kun tehdään uudistushakkuita tai erilaiset suojavyöhykkeet vesistöihin ja metsälakikohteisiin, niin nämä tulee sieltä metsälain ja sertifikaattien ohjaamana. Paljon puhutaan monimuotoisuudesta, niin mikä siinä on sitten se tärkein asia? No silloin, kun pidetään huolta siitä monimuotoisuudesta, niin varmistetaan se, että meillä on terve ja hyvä metsäluontoympäristö, jossa sitten lajikirjo viihtyy ja varmistetaan myös tulevaisuudessa se
monipuolinen metsäluonto ja lajiston säilyminen. Esimerkiksi erilaiset toimenpiteet, mitä tehdään lahopuun lisäämiseksi, niin on tosi tärkeitä, koska lahopuussa on tosi paljon erilaisia eliölajeja, jotka elää siitä lahopuusta. Monimuotoisuus lisää metsien vastustuskykyä tauteja vastaan ja toisaalta se auttaa niitä sopeutumaan, kun ilmasto väistämättä muuttuu. Tässä takana meillä näkyy tämmöisiä puolittaisia. Tuossa on koivua jätetty pystyyn, sitten on vähän mäntyä. Eli voisin uskoa, että nämä ovat myös niin kuin syystä jätetty tuohon noin. Niihin pystyy linnut tekemään tikatekas hakkaa koloja ja pikkulinnut tekee pesiä. Että ne on niin kuin tämän luonnon kannalta ihan tärkeitä. Ja sitten täällähän on yksi iso haapa tuolla, että se on myös tämmöinen hyvä puu, siihen saa noita hakkaa tikkakoloja sinne pikkulinnut pesiin. Että... Eli lehtipuita pitäisi olla. Joo. Joo. Sä puhuit jossain vaiheessa siitä purosta myöskin. Pystytkö sä näyttämään sen puron vielä? Lähetään sinne. Mä voisin sen, kun se kepa. Ota sä se. Mä halusin vaan näyttää metsien mieheltä. Tässä on näitä taimia. Mä en saa niiden päälle astua nyt. No, mielellään ei. Meillä on Metsägrupissa omia linjauksia ja me kehitetään metsänhoitotapoja ja menetelmiä. Ja näistä uusin avaus on Metsägrup Plus. Ja metsänomistaja valitsee Metsägrup Plusan kauppakohtaisesti, kun hän tekee meidän kanssa sopii metsänhoidosta tai puukaupasta. Ja ne Metsägrup Plusan hoitotoimet, mitkä sovitaan, niin ne ylittää metsäsertifioinnin vaatimukset. Mitäs kaikkia tämmöisiä luonnonelementtejä täällä sitten näkyy? Et miten se suojelu tässä meidän ympärillä näkyy? No tässä kun ollaan luonnontilaisella kohteella, niin se näkyy oikeastaan siinä, että täällä on aluskasvillisuutta, reilusti puuntainta, pensaikkoa, pensaskerrosta. Sitten on lahopuuta, tuulen kaatamia runkoja näkyy tuossa puronkin päällä ja niitäkään ei siitä korjata, vaan ne saa siihen sitten maatua ja tuottaa lahopuuta, mikä sitten antaa eliöille mahdollisuuden siinä jatkaa kiertoa. Pyritään säilyttämään semmoinen noin puuston mitta tuonne hakkuualueelle, että pien ympäristö, pien ilmasto pysyy tässä niin kuin muuttumattomana. Tämä ei selkeästikään nyt ole siis mikään turha puro. Ei ole. Se menee tästä Alajärveen ja Alajärvestä loppujen lopuksi kokemaan jokea pitkin tuonne mereen. Me halutaan, että metsien monimuotoisuus paranee siitä, mitä se on nytte. Ja me ollaan sitouduttu julkisesti siihen, että me tehdään sellaisia toimia, että metsien monimuotoisuus mitatusti ja tutkitusti paranee siitä, mitä se nykytasolla on nykytoimilla huolehdittuna. Aika paljon mäkin olen metässä liikkunut, mutta en mä kyllä tuosta metsän hoidosta ja metsän omistamisesta itse asiassa ole läheskään kaikkea tiennyt. Se vie rahaa, se vie aikaa, siinä on paljon juttuja. Se ei ole vaan se, että sulla on se ja sit silloin tällöin myyt sieltä vähän puuta, kun pitää saada pinkkaa. Ja toi, että myöskin sitä valvotaan. Että se on oikeasti siellä. Käy ihmiset valtion puolesta katsomassa, että siellä on tehty asioita, mitä pitää tehdä. Ja se on ihana huomata myöskin, että on tämän kaltaisia metsäomistajia, kuten Leena, kenelle se on oikeasti sydämen asia, että myöskin niin kuin pidetään sitä metsästä, pidetään siitä hyvää huolta. Tämä on vielä niitä asiantuntijoita, jotka pystyvät auttamaan sit siinä, että mitä kaikkia sertifikaatteja pitää seurata ja minkälainen se metsälaki ylipäätään on. Eihän tämmöinen tavallinen talla, ja jos metsä nostaa, niin kaikkea siitä mitään tiedä. Se on justiinsa näin. Mutta että mennäänkö me nyt Leenan maalta pois, ennen kuin se soittaa poliisit meidän perään? Perinteisellä limpolla mennään. No mä menen limpo. Sulla on vähän nyt kävi huonot sekä, kun sulla on toi tossa. Niin, en mä tiedä, tuuks mä täältä. Ei kyllä, vitsi, että on aika huonoksi mennyt.